Tässä on uuden vesikelin punainen liisteri. Ja kuinka ollakaan, tämä oli tosi hyvä liisteri. Ja sitten kun Reksi kehitti sellaisen liisterin 01. 70-luvun alussa Reksi kehitti sellaisen kokeiluversion 01. Ja kuinka ollakaan, se sattumalta oli niin hyvä voire, että se meni pikkuisen, kun oli kuivahkoa luntakin, niin ei jäätynyt, se piti ja luisti. Ja sitten jos laitti normaaliin vesikeliä, niin se jätkähti jäähän. Ja harmin paikka, se oli tehty kokeiluvoiteena ja eikä ollut tarkasti lyöty näitä, mitä kaikkia siellä seoksia on, niin yhteen, niin se jäi se voire sillä lailla, että sitä ei ole tänäkään päivänä keksitty samaa versiota. Ja se on faktaa eikä fiktiota.